missään muodossa. Tähän biomassatuottoon vielä, että jos maaperäolosuhteet ovat hyvät, niin hampun biomassatuotto on keskimäärin noin 8-10 000 kiloa hehtaari, mutta on olemassa raportteja jopa 15-17 000 kilo hehtaari biomassatuotosta. Ja tässä yhteydessä, jos arvioidaan sitä verrokkina yleisimpää bioenergiakasviin, ruokohelpiin, niin tämä tuottohan on puolet suurempi. Eli suurin saatavissa oleva hyötyarvo samalla energialla. No, joo, samoin tässä satuin katsomaan yhden yhdistyksen jäsenen tekemää esitelmää hampun hyödyntämisestä rakennusteollisuudessa, ja siellä vilahti tämmöinen hauska arvio, että yhdeltä hehtaarilta voidaan niin kuin kesän aikana korjata sato, josta saadaan rakennettua kokonainen omakotitalo. Varmasti pitää paikkansa. Hampusta voidaan valmistaa vaneria, betonia, eristevillaa, lähestulkoon kaikkia tarvittavia omakotitalon rakennustarpeita. Miten sitten, sulla lähti tämä kasvatus käyntiin, mutta kuinka susta tuli aktivisti? No ennen kuin lähdin edes kasvattamaan, olin tämän suunnitellut, että aion jäädäkin kiinni hampukasvatukseni kanssa. On täysin mahdotonta ajatella tällaista ajatusmallia, että alle 3000 asukkaan pienessä kirkonkylässä voitaisiin yhtä avoimesti ja laajamittaisesti kasvattaa hamppua kuin itse olen tehnyt. Olen halunnut käyttää itseäni tässäkin asiassa koekaniinina, että kuinka tapahtuu ihmiselle, kun jää tämmöisestä hamppuplantaasin pitämisestä kiinni. Ja voin sanoa suoraan, että en toivo tätä kohtelua enää koskaan kenellekään Suomessa. Niin marttyyriähän tällä alalla löytyy valitettavasti. En ole kiinnostunut semmoisesta virasta. Mulla olisi muuta hommaa. Mä haluan kasvattaa kannabista. No mikä sun prosessi, sun prosessi nyt jatkuu oikeudessa? Missä vaiheessa se on nyt tällä hetkellä? 4.3. Kuopiossa Minna Kanthinkatu 64 kello 10 alkaa oikeudenkäynti, jonne toivon asiasta kiinnostuneiden saapuvan paikalle. Ja tämä hovioikeuden päätös todennäköisesti linjaa hyvin paljon sitä, että pääsenkö tulevana keväänä tekemään kylvöt vai olenko vankilassa tämän iskun. Tässä yhteydessä haluaisin kiinnittää huomion siihen, että kaikissa kasveissani on keskimäärin THC-pitoisuudet olleet reilusti alle 2%, joka on rikosoikeudellisesti kannabiksen tavallaan huumausaine pitoisuusraja. Eli on katsottu rikosoikeudellisessa kirjallisuudessa, että alle 2% hampulla ei ole päihdeominaisuuksia sellaisenaan. Ja rikoslaboratorion tutkimuksissa on osoittautunut, että kasveissani on keskimäärin vaihteluvälillä 1,5–1,7 ollut tämä THC-pitoisuus. Että katson, että tämä ei edes ole huumausainekäyttöön soveltuvaa sellaisena. No mitä nyt syyttäjä on sulta ikään kuin vaatimassa? Syyttäjä vaatii minulta 200 euron laittoman hyödyn tuomitsemista. 200 euron? Kyllä, eli näistä tuhansista kiloista yhteenlaskettu laiton hyöty on kokonaisuudessaan 200 euroa, jonka olen halunnut myöntää ihan sen vuoksi, että saataisiin joku järkevä ratkaisu tähän aikaiseksi. Ja tämä on totta. Yhteenlaskettuna laiton hyöty on ollut korkeintaan 200 euroa. Ja tässäkin on ollut kysymys tavallaan tämmöisestä, että on vaihdettu esimerkiksi palveluksia keskenään. Elikkä ihmiset ovat minua auttaneet sen 200 euron edestä. Mä olen tätä luovuttanut, myönnän kyllä, että olen luovuttanut kannabista esimerkiksi naispuoliselle nivelreumapotilaalle, jolla on todettu morfiiniallergia ja joka ei opiattipohjaisia lääkkeitä, kipulääkkeitä eikä näitä reumalääkkeitä, joita hänelle on määrätty, niin hän ei ole niitä pystynyt käyttämään. Niin tässä tapauksessa mä oon katsonut, että on vaan rikottava lakia, että hänen kohtalonsa on mua koskettanut. Ja muutenkin niin kaikki nämä asiakkaani ovat, niin sanotut asiakkaat ovat olleet kuitenkin yli 50-vuotiaita keskimäärin, kun heidän ikänsä lasketaan. Tässä on miespuolinen yli 50-vuotias nivelreumapotilas, jolle on määrätty sellaiset niveltulehduslääkkeet, että hän on omien sanojensa mukaan meinannut kuolla niihin. Ja mä havaitsin hänen kunnon heikkenemisen silloin kesän aikaan ja ehdotin hänelle kannabista, että hän voisi vähentää näitä reumakipuihin määrättyjä lääkkeitä, jotka on muun muassa hänen vatsalaukkunsa syövyttäneet reikiä täyteen. Ja
hän sitten masentuikin lopuksi erittäin pahoin. Ja kannabiksen avulla hän on päässyt näistä nivelkipulääkkeistä eroon, ja tämän sisältöisen kertomuksen hän on käräjäoikeudessa jo kertonut, mutta tämä kannabiksen luovuttaminen kyseiselle henkilölle nyt sitten katsottiin 2 vuoden tuomion arvoiseksi. Sulla on tästä yhdestä jutusta niin kun ollaan vaatimassa 2 vuoden vankeutta. Nämä on nämä 2 kasvatusta yhteensä, ja nythän on sitten vielä syyteharkinnassa tämä viime kesän kasvatus. Korostan, että niin kauan kun henki pihisee, niin kannabista kasvataan. Se on yksi mikä on varma. No hyvä. Kiitos. Kiitos. Kiitos kannatuksesta. Elikkä sulla on tällaisia projekteja, jos näin sanotaan. Monenlaisia projekteja. Yksi projekti on tämä hampun kasvattaminen, ja tämä asia nyt pitäisi saada nopeasti reilaan, että kuuluisiko minun olla nyt sitten johonkin vankilaan tai laitokseen suljettu koko loppuelämäni, koska jos minut laitetaan nyt oikeudenkäynnin jälkeen vankilaan, niin välittömästi kun vapaudun, aloitan kasvattamisen. Kun sä olet sieltä Savosta päin, onko tämä Kuopion yliopiston tutkimukset kuinka tuttuja lääkekannabiksen alalla? Olen sen verran kuullut asiasta, että Kuopion yliopiston kannabistutkimus on yksi Euroopan kehittyneimpiä. Kuopion yliopistolla on erittäin laaja tietotaito kannabiksen eri ominaisuuksien tutkimisen piirissä ja erityisesti lääkekäytön puolelta. Ja näkisin, että tämmöistä tutkimusta tulisi laajentaa nyt mahdollisimman nopeasti. Voisimme saada kotimaisia kannabislääkkeitä ihmisten hyödyksi. Ja mä oon huomannut esimerkiksi siinä TV2 Hullu juttu-ohjelmassa sua oli kuvattu yhdessä vaiheessa aika mellevän kasvatusprojektin äärellä. Suomessa ilmeisesti tätä tutkimusta kuitenkin on kieltolaista huolimatta. Suurimmilla yliopistoilla, kasvitieteen laitoksella, heidän puutarhassaan kaikissa kasvaa kannabis tällä hetkellä, mutta tämä tutkimus on hyvin suppea ja esimerkiksi tämä Viikin viljelmä tähtää lähinnä kuidun ja biomassan hyödyntämiseen. Oudoksun sitä, että emme voi tuottaa kotimaassa lajikkeita, jotka voisivat tuottaa omat siemenensä itse. He tähtäävät pelkästään tämän kuitukasvatuksen tutkimukseen. Ja oma tähtäimeni on jalostaa kasvi sellaiseksi, että siinä on sekä kuitu, öljy että lääkeraaka-aine ja biomassatuotto sopivassa suhteessa. Ja tätä kautta tämän hampun kasvattaminen, viljeleminen, tuottaminen ja prosessointi olisi kannattavaa ilman EU-tuotantotukea. Ilmeisesti aika moni ihmiset ottaa sun yhteyttä näissä asioissa. Olen saanut kymmenittäin yhteydenottoja. Siellä on hyvin koskettavia elämäntarinoita seassa. Toivoisin, että tämä voitaisiin saada nopeasti julkiseksi tämä keskustelun aihe. Tällä hetkellä on olemassa ihmisiä, jotka kärsivät suurista kivuista ja heille saatetaan määrätä lääkkeitä, jotka voivat huonontaa vaan heidän terveyttään entisestään. Ja näkisin, että lievähaittainen kannabislääkitys tulisi ottaa yhdeksi vaihtoehdoksi. Niin tästä tuli nyt eilen illalla ja tänä aamuna esimerkkiä, niin Oulussa oli nyt tämmöinen syöpään kuoleva ihminen, jolleka Kipupoli antoi ekaksi tämmöisen lausunnon, että syöpään kuoleminen ei ole riittävä perustelu tai riittävä peruste lääkekannabiksen määräämiseen, mutta sulla on jotain tuoretta tietoa nyt tästä. Niin voisin kysyä, että mikä sitten on, että jos vasta viimeisenä oljenkortena käytetään mahdollisuutta käyttää lääkekannabista, niin kuinka sitten voidaan määrätä lääkkeitä, joilla itsessään ei ole minkäänlaista parantavaa ominaisuutta, vaan ainoastaan kipua lievittävä ominaisuus. Ja nythän tämän oululaisen potilaan tapauksessa kysymyksessä on fentanyylilaastari, jonka poliisi on todennut olevan 100-200 kertaa vahvempaa kuin heroiini. Ja siltikään lääkekannabista ei voida harkita. Pidän tätä perusoikeuksien vastaisena ja kaiken ihmisyyden vastaisena tällaista tilannetta. Suomen lakiin on kirjattu lievimän haitan periaate, jota meidän jokaisen tulisi kaikessa toiminnassamme elämässä noudattaa. Ja näin toivoisin myös Oulun yliopistollisen sairaalan lääkäreiden toimivan. Voisin, ihan kun itse on tolleen aktiivi tässä yhdistystoiminnassa, lukea tämmöisen esimerkin, mikä yhdistyksen tietoon tuli tässä vähän aikaa sitten, että miten tätä viihdekäytön tai päihdekäytön kontrollia Suomessa oikein toteutetaan. Tämä on aivan tämmöinen niin kuin
oikea tapaus tuolta elävästä elämästä. Olen tällä hetkellä tutkinnassa huumausaineen käyttörikoksesta. Tarkemmin selostettuna yritin hankkia vähäisen määrän kannabista. Tapaus tuli viranomaisten tietoon, kun kauppias hölmöili humalassa ja joutui putkaan. Olen opiskellut 3 vuotta turvallisuusalalla ja toiminut kontrolliammatissa ravintolavahtimestarina, arvokuljettajana ja nyt suoritan työharjoittelua Konnunsuon vankilassa. 3 vuoden opiskelu, tulevaisuuden suunnitelmat ja haaveet ovat kaikki romuttumassa nykyisen huumausainelainsäädännön ansiosta. Toisaalta, mitäs menin ja olin kiinnostunut kannabiksesta. Aiempaa rikollisuutta minulla ei ole ja muutenkin olen elänyt tervettä ja tasapainoista elämää. Näin yhteiskunta kohtelee omiaan. Onneksi on jokin taho, joka taistelee humanimman maailman puolesta. Kiitos teille, minulta ei enää kiinnosta mikään. Tällaisia tapauksia tulee yhdistyksen tietoon säännöllisin monella